Well, I think it's good for a show to go off the air before it becomes stale and repetitive. Ladies and gentlemen. This could just be the beginning. Okay, here we go. Hei ja sydämellisesti tervetuloa VPTV-podcastin 6. osan pariin. Jälleen kerran kokoonnumme kaveriporukassa juttelemaan videopeliaiheisista uutisista ja tapahtumista. Studiossa tänään Julle. 2 L:llä. Pasi. 3 I:llä. Ja Konsta. Mulla on takki aivan tyhjä ton jälkeen. Ja isäntänne toimii jälleen kerran Markus. Ja mitä sä ootte pelaillut? Mitä teille kuuluu tällä hetkellä? Tai mitä te olette tehnyt viime aikoina videopeliin liittyen? Oikein hyvä. En ole tässä hirveästi nyt päässyt pelailemaan, kun mä olin viikonloppuna kuuntelemassa Heavy. Heavy-musiikkia Hyvinkäällä. Mitä Heavyä kuuntelit? Sellaista black metalia ja sellaista death metalia. Hyvinkäällä, oliko ne Steel Fest? Steel Fest, kyllä, joo. Nimenomaan. Steel Fist. No. Oikein mukavaa oli, mutta se vähän sitten harmitti, kun en päässyt pelailemaan. Okay. Sä olit siellä bisse kädessä, kattelit sinne lavalle, ja mulla olisi paljon kivempaa, jos mä olin himos pelaamassa videopelejä. Se pöydän alla on vitas. Onko olemassa mitään muita niin kuin heavy metal pelejä kuin Brutal Legendi vai mikä se oli? Niin on jo Merconomical pinball-peli Sega Saturnille, minkä on tehnyt musiikit tämä Dream Theaterin kitaristi. Ajaa, Petrucci. En osaa nimeä. Eikö se toinen niistä? Ei, kun niillä on vain yksi kitaristi. Mutta ei uskoisi. Devil May Cry oli aika metalli. On se vähän, se on vähän goottika. Se on vähän emo. Se on vähän emoa. Skene. Tekeekö emot noin? En mä tiedä. Ja Down by the Laituri festaripeli PC:llä. Kotkan meripäivät. Down by the Laituri festaripeli. Miksi mä en ole kuullut tästä? Se on tämän sama, oli se Schizo Productionin peli, tämä mikä teki Mind Bombersinkin. Onko se sama väki, joka teki se vie mut kirkkoon? Vai Invotaksi. Joo. Samoin tekijät kuin Koulu 3. Koulu 3, Tauskis comeback. Joo, Pasi. Joo, mulla ei mitään videopeleihin liittyvää. Mistä lähtien mulla on alussa videopeleihin liittyviä kuulumisia? No ei, mutta siis kuulumisia. Onko tehty jotain videopeleihin liittyvää? No, ei. Hyvä. Mutta on mulla vaikka mitä tapahtunut. Mulla on mones viikko putkeen, milloin mulla on ihan hyvä fiilis, mikä on hämmästyttävää. Ja sitten... Siis tämä on pisin putki, mitä sulla on ollut hyvä fiilis. Mutta ei pisin putki, jos ymmärrät mitä tarkoitan. Se on nimittäin päällä edelleen. Ja ollaan tehty asuntokauppaa viime viikkoisesta, olemme tehnyt tarjouksia ja vastatarjouksia ja hyvin jännittäviä aikoja elämme. Semmoista niin kuin mentaalista shakkia pelattu. Joo, me ollaan niitä Itä-Helsingin Karri Kasparov. Te olette. Me olemme. Te olette asuntojobbareita. Niin. Konsta. Et sä tehnyt mitään. Mulla on takki aivan tyhjä tästä. Mitä sä täällä teet sitten? Sä oot nukkunut 1 tunnin viime yönä, niin sun jutut on normaaliakin vähän älysempi. Joo, se on täysin totta. Mä en taju, miten mä muuten käyn näin hitaalla. Mulla on tosi virkeä olo, mutta mun aivot ei vaan vissiin toimi. Miksi sä nukuit vaan tunne? Tältäkö tuntuu? Nyt mennä taas Konsta tähän. Ei mennä tähän. Mä oon tosi pahoillani. Anteeksi. Kukaan meistä ei voi ymmärtää tästä. Voidaan mennä taas eteenpäin nyt tässä ennen kuin mä... No me leikataan silleen, että Konsta, mitä sä oot tehnyt viime aikoina, sä oot silleen, että en mä, ja sit se on siinä. Joo, se on se on siinä. Mä oon pelannut viime aikoina, tai itse asiassa nyt mä oon pelannut itse asiassa todella paljon verrattuna siihen, mitä mä oon viime viikkoina pystynyt kertomaan. Eli siis Wolfensteinin tai Old Blood Standalone Prequel New Orderiin, niin tuli pelattua läpi. Pelasin sen ihan kaikki mahdolliset haasteet ja muut. Ja nautin täysin siemauksin. Pelasin platinaa. Pakko pelasin platinaa. Oli tossa semmonen hyvä sauma mökkeilyn yhteydessä vähän pelailla. Ja Pleikkarimessiin. Ja sitten kun se oli hoidettu loppuun, oli kaikin puolin hyvä. Todellakin niin kuin emopelin arvon, niin suosittelen kaikille, jotka tykkäs New Orderista. Ja sitten tuossa oli muun TVn Witcher-peli-iltapäivä, olin siellä isännöimässä, ja sitten pelattiin Witcher 3. Ihan urakalla siellä, ja sitten sain pelin sitä kotiin kanssa mökkiviikonlopun päätteeksi, sitä sitten ennen tahkoamaan tuossa eilisiltana. Nauhoittelemme tätä jaksoa nyt siis maanantaina 18. päivä toukokuuta, eli siis hyvin vähillä unilla, että siitäkin on liikenteessä, toivottavasti se nyt hirveästi haittaa ketään. Mitä muuten meni mökillä? Mökillä siellä oli antoisaa. On aina kiva olla jossain muualla kuin
kaupungissa? Mulla on aina ollut silleen, mä halusin olla vain jonkun toisen mökillä, mutta ei koskaan onnistu, koska kukaan ei huoli mua matkaseuralaiseksi. Koskaan se ei ole omalla mökillä. Se on mädäntynyt, lahonnut sinne pystyyn se mökki. Niin siis se on silleen, kun sä lähdet se messiin mökille, sitten ne pudottaa mut sinne ja jatkaa itse matkaansa vielä toiset 200 kilsaa. Uskomatonta. Mutta siis pelata voi mökilläkin, mä todistin sen nyt muilla kuin Vitalla. Ja niin se etäpelausominaisuus toimii niin hyvin. Joo, todellakin. Ja, no niin, en mä tiedä, siis hyvin tasapainossa, hyvää FPS ja hyvää vapaan maailman noiturointia on ollut luvassa nyt viime aikoina. Jatkuu varmasti Witcherin parissa tämänkin viikko. Mutta peliuutisia. Me löydettiin kaikille pöytäpeleistä ja tämmöisillä lautapeleistä tykkääville iso juttu. Kerropas Konsta. Kyllä, nimittäin nyt Crysis voi pyöriä sinunkin kahvipöydälläsi, koska siitä tulee lautapeli! Jee. Siihen haetaan siis Kickstarter-rahoitusta ja sen tavoitteena on haalia kasan 85 000 euroa. Ja tällä hetkellä kokoon on saatu noin 23 500 euroa, joka todistaa sen, että jengiä oikeasti kiinnostaa näin vähäälyinen peli kuin Crysis lautapeli. Siis, mietitään nyt hetki, me ei olla siis luettu tuota uutista kovinkaan, tai tämähän me käytännössä vaan, että lautapeli on kehitteillä Kickstarterina. Me kuultiin otsikko tästä. Me kuultiin otsikko tästä näin, niin miten te näkisitte, että tämmöinen Crysis-peli toteutetaan lautapelin muodossa? Mä kerron teille nyt ensin, että miten tämä siis, arvailkaa, tämä on ihan hauskaa. Joo. Jotain pelleilyä, jotain näkymättömyyden kanssa, mutta mä en tiedä, miten se lautapelin sitten. Kaikki laittaa silmät kiinni ja teet jotain laudalle. Mä en tiedä, siis mä veikkaan, että se on sitä, että se alkaa semmoisella hirveällä säädöllä, että se optimointi, että se peli toimii mahdollisimman parhaiten. Sitten loppujen lopuksi se kääntyy siihen, että se peli tökkii liian paljon ja sitten se kaatuu jatkuvasti. Sitten se tosiaan vaatii sen, että sulla on 2 tonnin kahvipöytä. Ja sitten se on myös ihan sama kuin kakkososa, vaikka se on 3. Kyllä. Joo. Peliä kuvataan taktisen tason peliksi ja pelaajia voi olla mukana 2-8 kappaletta. Pelimekaniikka näyttäisi pyörivän korttien ympärillä, joiden avulla omilla sotilaillaan voi liikkua ja ampua. Nanopuvun erikoiskyvyt on tuotu mukaan erillisten hahmolautojen avulla. Hahmolaudat. Joo, siis sulla on se päälauta ja sitten sulla on hahmolauta vielä siinä. Ja sit sä oot se, että okei, mä ostan tähän mun pukuuni näkymättömyyden ja haha. Joo, noin se varmaan ratkiriamukasta taatusti. Ymmärrän ihan täysin varmaan, että mistä pelissä on kysymys. Siis hyvin yksinkertaista taktista sodankäyntiä toistensa kanssa. Ja niillä elementeillä, mitä se Crysiksessakin on, eli nämä näkymättömyysjutut ja muut, niin tulee mieleen joku Zombie Guide-kohan se oli, vai mitä pitää pelasin lautapeliä viime kesänä. Ja tuommoista niin kuin hidasta taktista etenemistä, se voi olla ihan hauskaakin. Miksei sitä vaan tehty Crysis Monopoly-versio? Jos Zeldastakin on tehty Monopoly, niin miksei voi tehdä Crysis Monopoly? Ei vittu, se sai erottajan. Niin, erottaja. Sillä on nyt Hyrule Castle ja marketti. Ja se rakentaa sinne hotelleja. Vasarapaukku. Mä en taju, miten niinku, ihmisten rakastama tuote, joka on siis Zelda, niin mitä se voi yhdistää semmoiseen tuotteeseen, joka tuhoaa ihmissuhteita? Miksi ei? Siis se on parasta mahdollista bisnestä. Joko antaa ihmiselle se illuusio, että kohta saat pesää tai parrua, niin kuin tälleen suorasti sanottuna. Miten me päästiin Monopolista pesän saamiseen? No, siis sä voit tuhota ihmissuhteet sillä, siis kaverussuhteet ja parisuhteet. Ja niin tää voi olla se, että sä niinku saat vapauden, ja sit voi olla se toinen ääripää, että sä saa yhdistää ihmisiä. Nämä on kovia bisneksiä molemmat. Eli siis sille, sä saat Boulevardin, jos sanot mulle pillua tänään. Mä en haluaisi välttämättä pelaa tommoisten ihmisten kanssa, jos tommosia keskusteluita käydään. Mutta sitten meidän ei varmaan kannata pelata Monopolia kimpassa. ehkä emme lähde sieltä. Julle, sulla oli jotain inputtia. Sä näytit just, että sulla oli joku tosi hyvä juttu. Mä olin ihan onnellinen, kun se oli menossa ohi, mutta sitten se toit sen takaisin. Sano nyt. Pillua Boulevardi, eli Biluvardi. Tämän takia me palattiin. Me saatiin virolainen ulottuvuus tähän näin. Markus, nyt... Hienoa. Mennään eteenpäin mahdollisimman nopeasti, että tämä unohtuisi. En mä nyt tiedä, onko tämä iso uutinen, mutta PlayStationin virtuaali-headsetti, eli tämä niin sanottu Project Morpheus, on nyt saanut julkaisuikkunan. Kiinnostaako teitä tämmöinen headsetti? Totta munassa kiinnostaa, mutta mä en haluaisi hommata 2 headsettiä, eli Project Morpheusta sekä Oculus Riftiä, mutta jompikumpi todennäköisesti 100 varmuudella, ja se on varmasti Oculus Rifti. Facebook-rahalla.
Jep, mä en oikein taju sitä Project Morpheuksen, että tuuko sitä ostamaan sitten pelkästään sen takia, että mä pelaan muutamaa pleikkapeliä sillä. No siis tässä on nyt justiin se, että siis kun pleikkari yrittää haalia nyt näitä omia standardeja, että heillä olisi tavallaan markkinaosuus niin kuin tämmöisessä virtuaalitodellisuudessa. Onko Sony uusi Apple? En mä tiedä. Koska siis Ei se niin kuin tuossa, että heillä täytyy sitten Apple olla menestyy. omat versiot sitten jokaisesta asiasta. No siis nimenomaan, ja kaikilla pitää olla niinku oma standardi. Applekin on se 2 erilaista, ja Sony muistuttaa valitettavasti sitä 90-luvun versiota Applesta Sitä värillistä logoa. Sitä juuri. Sitä, että pitää olla jokainen mahdollinen tuote jokaiselta mahdollisesta osa-alueelta, mikä ja toimii 2 kertaan. suht ok, tai ja siis ne on hirvittävän kalliita. Tuosta tulee muuten YouTube thumbnailin aihe, sitten tulee niinku Apple-väreillä Sony logo, mistä on haukattu palat. Mä todennäköisesti siis tuun hommaamaan tämän Project Morpheuksen vaikka Pääset sitten pelaa varastamalla. Destinyaa Joo, mä voin pelata Destiny, koska mulla on 2 peliä Pleikka 4 edelleen. Wink wink. Mitä edes pelejä, onko mitään varmistettu, että mitkä tulisi tukea Project Morpheusta tulevaisuudessa? Niin, no siis, Varmaan Just Dance 6. Ensimmäisenä tulee mieleen, siis tämähän on semmoinen peli, minkä pitäisi tulla tänä vuonna jo, mutta siis toi DayZ Pleikka 4-versio. Just. Mutta siis silleen, että sitähän on, eikö sitä Oculus Riftilläkin demottu aika monta kertaa PC-versio? Joo. Muistaakseni kyllä, mutta tämä todennäköisesti tulee vaatimaan siis sen, että niitä PlayStation Move-kapuloita käytetään ahkeraan tahtiin. Voi luoja. Se on kyllä semmoinen, siis myydäänkö niitä kapuloita ensin? Siis onko niitä myynnissä? On niitä myynnissä Anttilassa. Onko Anttila? Top-tenissä. Niin, mulle tulee mieleen vaan tosta semmoinen, että jos ruvetaan niinku liian paljon niinku tavallaan tekemään myönnytyksiä sille perinteiselle peli, niinku mitä sä teet vuorovaikutuspelin kanssa, sulla on ohjaaja, sulla on näppisä hiiri, ja sitten niinku, tämän pitäisi olla vaan lisäosa jatke siihen. Ei silleen, että sun pitäisi heilutella jotain helvetin tötteröitä vielä sen lisäksi. Se pitäisi olla optio. Niin. Niin kuin Heavy Rainissa, sä pystyt käyttämään sitä, mutta sä pystyt pelaamaan myös sitten tuolla ihan perusohjaamalla. No niin, sehän tuli tämä muu tuki vasta myöhemmin Heavy Rainiin, mikä oli siis niinku päivitys vaan. Mutta joo, ja siis mä tarkoitan sitä, että se ei ollut se pointti tässä, vaan se, että se oli optio. Se oli vaihtoehto, eikä silleen, että okei, jos sä haluat käyttää tätä kypärää, tai no, miksi nyt kutsutaan virtuaalisuus-headsetti, niin sun täytyy käyttää sitten näitä. Ja sitten, jos sä niinku oot enemmänkin semmoinen sohvapelaaja, etkä sä halua mitään Kinect Move-tyylistä hikoilua sun olkkarissa. Mä en ainakaan halua hikoilla olkkarissani pätkääkään. Etkö makkarissa? Enkä todellakaan makkarissa. Hikoilu jätetään vessaan. Juu, kyllä, mutta siis tosiaan Mäkin uskon, että se on kyllä optio siis täysin noihin peleihin. Eihän se nyt tule olemaan, että jokainen peli vaatii vittu. Eihän se nyt tule todellakaan olemaan sitä, vaan varmaan Project Cars voisi kuvitella, että on yksi tulevaisuudessa Pleikka 4, mikä tulee Morpheusta käyttämään, mutta veikkaa, että aika laihaksi ja kuriositeetiksi toi Morpheus tulee Pleikka 4 ainakin aluksi. Toivottavasti siis Sonylla on plääninä, niillä on selkeä suunnitelma, mitä ne aikoo niin satsaa tähän, koska selkeästi virtuaalitodellisuus on tulevaisuutta. Samaa mieltä oli Atari julkistaessaan Jaguarilleensa VR-lasit. Ja miten siinä kävi? Ne oli niin hienon näköisiä ne pelit, kenellekään ei varmaan tule jotain laattareaktioita, kun yritetään pelata tai helvetin Wolfenstein 3D:tä jollain laseilta yle. Sääli niitä laseja koskaan julkaistu. Pleikka 2 oli kans omat virtuaalitodellisuuslasinsa. Oli Master Systemilläkin. Joo, että niinku näitä on nähty, mutta nyt hype on vain totta. Oli se myös totta, kun Nintendo julkaisi Virtual Boy. Virtual Boy oli hieno laite. Älkää dissatko, jos ette ole kokeillut. Mä en ole kokeillut, mä niin haluaisin kokeilla. Niska tulee helvetin kipeäksi. Mä ajattelin, että jos niinku treenaa sitten sellaiset törkeät epäkkäät. Ja sit siinähän ne tulee kuule. Kun strappaat sen vaan naamaan kiinni, et käytä sitä pöytätelinettä, vaan kävelet vaan kadulla se päässä. Ja katsot, mitä ihmiset sanoo. Keith Apicary-tyyppinen, niin, sillähän on se. Virtual Boy ja sitten siellä vielä Power Gloveseen viereen. Joo. Ja Apple Watch. Kuinka saada varmasti turpaan kadulla? Ehdottomasti. Mutta siis tosiaan vielä kun mä tähdennän tätä näin, että tosiaan Sonylla on nyt suunnitelmana julkaistaan ennen kesäkuuta 2016. Eli noin vuoden sisällä tämä laite on tulossa. Eikö sama juttu ollut Oculus Riftin kanssa, että siitäkin tuli tämä ilmoitus, että milloin se olisi tulossa ensi vuoden puolella? Oliko alkuvuodesta vai loppuvuodesta? Joo, mun käsittääkseni. Mä en nyt tiedä kumpi sana tai pääsi julkaisee ensimmäisenä tämän tiedon, mutta mä veikkaan, että oli Sonylta kyllä vastavetosilla. Eiköhän se ollut pakko reagoida. Niin, eli siis sieltä siis tulee viimeistelemätön tuote siis Sonyn puolesta. No en
sitä en lähde spekuloimaan, koska Sonyhan julkaisi aina vaan kaikkea tosi valmiina, ja siinä ei ole ikinä firmispäivityksiä jälkikäteen, mikä tekee siitä vasta käytettävä liittyen kameroihin ynnä muihin laitteisiin. Mutta mä veikkaan, että koska nämä on nyt selkeästi ne, mitkä on niinku mediahakuisimpia laitteita. Onhan niitä nyt tulossa muiltakin. Mä en muista kaikkia valmistajia, mutta näitä on niinku tulossa parikymmentä. Mad Cats. No niin. Jotain HTC:tä ja muuta. Vaikka mitä. Joo, HTC niin itse asiassa oli. Mad Cats oli pelkkä huono vitsi. Siis näitähän on jo, siis on. Kun ajattelee, niin on. Eikö se Mad Catsin versio ollut semmoinen joku, se näytti jotain... Onko Mad Catsilta oikeasti tulossa? Eikö se ollut semmoinen joku pyöräilykypärän näköinen, joka painaa joku 16 kiloa? Ja sitten tehty styroksista se kuori. Semmoinen aromipesä, missä piuha kiinni. Tilaa nyt. Tilaa 2. Anopille ja... Mutta en mä tiedä, mä oon niinku varovaisen optimistinen, mä toivon, että pääsee testaamaan näitä niinku sitten, että tulee oikeasti näitä pelejä, että tää ei jää semmoiseksi niinku, vaan niinku kaikki on sanonut kuriositeetiksi. Mä oon siis mä oon aivan pihalla tästä virtuaalitodellisuudesta. Mä oon katsonut vain hienoja esittelytrailereita, jotka siis ei niinku demonstroi, mitä se laite toimii, vaan ne on enemmänkin mainospotteja. Niin miten niinku esimerkiksi Oculus Rift, toimiiko se ristiin kaikilla oikeastaan alustoilla? PC vaan? PC. Aha, no sitten mulla ei tällä olla mitään asiaa Oculus Riftille. Kyllä siihen varmaan Mäkkiinkin jotain tulee. Eikö Mikkikselläkin ollut joku, mutta se oli vähän niinku erityylinen. Se oli semmoinen, että se niinku maalaa jotain niinku virtuaalitodellisuutta niinku olemassa olevaan tilaan. Mikähän sen nimi nyt taas oli? Mä en muista mikä, mutta se oli joku tämmöinen, että sä kävelet niinku huoneessa ja sitten sä katsot jotain taulua, niin siihen tulee joku valikko. Joo, siellä näkyy jotain Minecraft-juttuja. Ei, mutta siis eikö niillä ollut tämmöinen? Joo, siis niillä on se, jos näkyy joku Minecraft siinä niinku kahvipöydällä silleen, että joo. Sä pystyt niinku tyyliin niinku manipuloimaan niinku 3D-todellisuudessa, mikä on yhdistetty niinku oikeaan todellisuuteen. Se oli makea, ja sitten Skype-keskustelu siinä mainospotissa jälleen isä neuvoo tytärtään, kuinka tyhjentää hajulukko lavuaarin alta. Ja isä voisi neuvoa tytärtään tyhjentää niin, vähän jotain muuta. Mä ajattelin, että tämä menee todella huonoon niin suuntaan taas tämä keskustelu, että sieltä tulee taas jotain setaa meidän kimpus kohta. Mutta se olikin Pasi. Mutta se oli Pasi, joka otti tän esiin, ja hyi sinua. Mä en ole sanonut mitään mihinkään liittyvää. Mutta siis olisi voinut esimerkiksi, miten tyhjennetään vessanpönttö, jos se tulvii. Kannattaa laittaa tiskiaine tabletteja, murskaa ne ja sitten lisätä kiehuvaa veteen saaville. Okei, Dreamcast-suosikki saapuu uusiksi PC:lle. Tää saattaa kiinnostaa Pasia. Grandia 2. Dreamcastille 15 vuotta sitten julkaistu hyvin Final Fantasy-tyyppinen roolipeli Grandia toinen julkaistaan uudelleen Steamissa fanien kovasta pyynnöstä. Grandia toinen. Mä en tiennyt, että sillä on kakkosu. En tiennyt minäkään. Mä oon taas tietämätön ja mä en tiedä, mikä on Grandia. Se on Japsi RPG. Mä palaan vielä. Okay. Tää Microsoftin laite oli HoloLens. HoloLens. Aivan. HoloLens. Muistatteko, mikä muuten oli Kinect ennen Kinectia? Project NSA. Ei, vaan sillä oli oikeasti joku hemmetin hyvä nimi ja sitten Kinect tuli jo. Mä ajattelin vaan suosittu muista, mutta eihän täällä kukaan asiantuntija missään. Mulla on tässä tietokone vieressä. Puhukaa jostain, niin mä kehitin se. Palaa taas tuohon Kinectiin edellisen nimen, joka mainittiin sivulauseessa. Puhukaa vaikka, nyt ollaan puhuttu Destinystä varmaan jokaisessa podcastissa. Ja viimeksi puhuttiin, kun Pasi ei ollut paikalla. Me päästiin oikein jauhamaan sitä, mutta nytten tämän viikon, eikö se ole huomenna? Milloin huomenna tulee. 19. päivä, niin tiistaina. Julkaistaan nyt tää mikä tää oli? House of Wolves. Queens of Bulls lisäosa, johonka on nyt päässyt jo niinku tälleen varaslähdön ottamaan, keräämään näitä itemeitä. Ja... Joo, patchi tuli, missä siis tuli myös uudet bountit siihen messiin, ja mä kävin tekemässä yhden niistä. Mä olin vähän siellä, että ei ole mun kuppi teetä. Ja PvPtä, niitä PvP-revardeja tuli sieltä, mutta ne PvPt ei ole auki luonnollisista syistä. Mutta se on kuitenkin se juttu, mitä mä oon kaikista eniten odottanut tältä lisäriltä, koska ei joutuu uutta raidia. Uudet mapit tulee nyt, nekin käyn tsekkaamassa totta kai. Kyllä siinä on sisältöä, mutta sillä justiin vaan, että nyt kun annetaan tämmöinen ennakkomaistiainen ja yritetään niin kuin näyttää, että mitä tavallaan on mahdollista tehdä, niin aika moni oli justiin sanonut, että meillä on jotain tokeneita hirveät määrät varastossa ja kukaan ei tiedä, mitä niillä tehdään. Todennäköisesti niillä saa sinisiä engrameita. Siis mulla on sinisiä engrameita nyt ihan täynnä koko ajan. Sitten kun tulee lisäosa, niin sitten ne pääsee dekryptaan. Pasi, hei, se nimi oli Project Natal. Natalhan se. Joo, tosi hieno. Vähän niin kuin Rafael Natal. Oliko se mukana se? Mä muistin, että se olisi ollut joku hyvä. Hieno. Joo, ei Microsoft on niin mennyt ikinä mitään hienosta. Mutta Destiny, se oli suuri pettymys tämä uusi, mutta Witcher 3 on semmoinen, joka on kerännyt paljon
paljon hypeä ympärilleen, ja julkaisupäivä on sattumoisin sama kuin mikä on toi House of Wolvesin julkaisupäivä, eli tiistai 19. päivä, ja todennäköisesti Bungie vihaa, kuka ikinä tämä on julkaissutkaan. CD Projekt Red, ne on puolalaisia, niin leikannut ryttyillä, ne pistää dunkkuus. Joo, kurva. Kyllä. Ja todennäköisesti yli puolet Destiny-pelaajista pelaa mieluummin Witcheria sitten. Kaikki Xbox ja Destiny ostaneet pelaa mieluummin Witcheria. Kaikki Xbox. Kuka pelaa Xboxilla Destiny? Itse asiassa suurin osa niin. itse asiassa. Siis sehän siinä on niinku oudointa koko tässä kuviossa. Nyt kun Pleikka 4 ja Xbox Onein tämä kilvottelu on koko ajan sitä, että niinku ostetaan näitä yksinoikeusjuttuja. Niin Destiny tyylisessä pelissä on muutenkin helvetin vähän sisältöä oikeasti. Se on niinku aivan liian vähän. Niin sitten niinku Xbox-jengi jää vielä, niin vielä lyödään niinku kovempaa. Sä maksat ihan samat hinnat kaikesta, mutta saat vähemmän strike. Oikein ne on paskoja strikeja, saat vähemmän aseita. Mutta ne aseet itse asiassa ei ollut paskoja. Ne on pelin parhaimpia aseita. Hawkmoon on sikakova. Ne on tämmönen iso pyssy. Joo, ja siis varmaan 2 tyyppiä tajus, mistä me puhuttiin just äsken. Niin, Pasi näyttää siitä, että se kuolee tylsyyteen. Mutta siis niinku kuitenkin, että mitä mieltä olette yleisesti siitä, kun koko ajan tunnutaan, niinku, että kaikki isot pelit brändätään niinku joko Sonyn peleiksi tai Xbox-peleiksi, riippumatta siitä, onko siinä mitään oikeasti niinku lisäsisältöä. Yhtenä tyyppi esimerkiksi juuri mainittu Witcher 3, joka on todella vahvasti brändätty Xboxin peliksi. Vaikka mun käsittääkseni siellä on joku ihan kosmeettinen lisä vaan. Joo, jos mainoksia on seurannut, niin luulisi, että ei se ilmeisesti Pleikka 4 ollenkaan. Niin, mutta siis totahan sitä yritetään saada, mutta siis edelleenkin se julkaistaan samaan aikaan PC:lle, Pleikkarille, Xboxille. Mitä mieltä olette niinku tommosesta, niinku, että tavallaan yritetään kääntää, niinku, onko siitä niinku mitään haittaa teille, jos sille ei ole mitään? Ei ole mitään väliä. Ei mitään väliä, ei. Siis ei mulla ole mitään muuta sanottavaa, ei mua kiinnosta. Ihan sama, kyllä mä tiedän, että joku tulee niinku pleikkarille kuitenkin, jos se tulee. Niin. Mutta mitäs esimerkiksi sitten, niinku, kun ostetaan esimerkiksi tämmöinen ajastettu yksinäköisesti esimerkiksi Tomb Raiderista? Niin, Tomb Raiderista. Onko siitä edes mitään tietoa, että onko se tulossa sitten boxista jälkikäteen? Siis, ei ole varmaan puhuttu mitään. Se mikä tuossa on kans jännä, että muistatteko te yhtään toista tämmöistä tapausta, missä on ostettu niinku niinku ihan etukäteen sanottu, että tämä on niinku timed exclusive. Ei ole sanottu, niinku, että tämä on exclusive tai jotain, että tämä tulee pleikkarille esimerkiksi, vaan muistatteko te yhtään samanlaista tapausta? Ei tule mieleen, mutta on ollut jotain sellaisia, että ne portit tulee niinku myöhemmin, niin. mutta ei silleen niinku tietoisesti, että te saatte vasta myöhemmin. Viime sukupolvellahan se oli se juttu, että jos joku PC-peli esimerkiksi käännettiin konsoleen, niin totta kai se tuli ekana Xbox 360, koska se oli paljon helpompi arkkitehtuuri tehdä niitä käännöksiä. Ja useimmiten sitten niinku tämmöisten isojen pelien niinku PlayStation 3-versiot kärsi ongelmista, koska se systeemi oli niin täysin eri, se systeemi ja ne muut oli niin vaikeita pelin kehittää. Niin, no siis Mass Effectit, nehän tuli vasta vuosien jälkeen. 1 ja 2 tuli vasta niinku monen vuoden jälkeen. Koska kaikkien konsoleiden pitäisi käyttää DirectX:ää. Nimenomaan. Siis mä vaan niinku rupesin miettimään, että koska mulla on kaikki konsolit, mä oon vaan heittänyt elämäni kaivoon ja ostanut ohjaimia ja konsoleita ja kaikkea niinku isolla rahalla. Mä niinku mietin koko ajan sitä, että kun mä oon niinku iloisessa asemassa siitä, että mun ei tarvitse valita. Mutta jos niinku esimerkiksi mä olisin pleikkarifani ja mä olisin halunnut se uuden Tomb Raideri, niin totta kai mua niinku vituttaisi tommonen, että mua vituttaa tälläkin hetkellä, mulla ei ole mitään mieltymystä ostaa Xbox 360, koska sillä ei ole mitään peliä, mikä Xbox mua One. kiinnostaisi. No se juuri sitä tarkoitti. Se on niin passé konsoli, että mä en muista nähdä sen nimeä. Xbox 360 ei ole tullut tässä 8 vuodessa mitään. mä itse asiassa kiistäisin. Mä sanon, että mun mielestä Xbox Oneilla on edelleenkin paremmat yksinoikeuspelit, jos ajattelee vaan, että kuinka paljon niitä pelejä ja minkä laatu siinä pelit on. Niin, ajattelee on yksinoikeuksia. Sunset Overdrive ja Forza Horizon 2. Niin, ja Halo Collection. Samat pelit. Quantum Leap tulee. Quantum Break. Mikä? Se oli leffa se Quantum Leap. TV-sarja. Ei kyllä TV-sarja. Se oli joku levy. Minkä ihmeen takia Quantum pitää laittaa kaikkeen? Rise, totta. Oli hieno peli. Sitä kyllä, oli parempi kuin Näkki. No siis joo, oli parempi kuin Näkki. Olihan se siis niin nätti peli siinä julkaisussa, että sitä pääsi ihmettelemään ja se oli hienoa. Mutta siis edelleenkin sillä, kun ajatellaan, että pleikkaripelejä semmosia must have yksinoikeuspelejä, mitä nyt on tullut viime aikoina. Ei ole niitäkään oikein. No Bloodborne. Okay. Se on ainoa, mikä mulle niinku tulee semmoinen, että se olisi niinku semmoinen, minkä takia mä olisin voinut ostaa se, jos mulla ei olisi sitä.
Mäkin nyt yritän tässä miettiä yksin oikeutta. Mä kyllä katsoin tuon pelihyllyä, mikä näyttää. Mä niin vaan Last of Us, mutta kun se on Pleikka 3, mutta kun se on niin paljon parempi Pleikka 4. Siis sehän on remasterointikonsoli näköjään. Siellä on kaikki PlayStation 2 ja 3. Siis PlayStation kanssa. Tää on lanseerattu, meillä on tekijänoikeudet, ette käytä. Mun on pakko myöntää, että se on varastettu. Perhana. Ei kerro keneltä. Mutta siis se on itse asiassa totta, nimittäin tämä sukupolvi kokonaan on ollut pelkkä remasterin perää. Ja sen takia meillä on just nyt niin pirun vaikeaa miettiä näitä yksinoikeustitteleitä, koska sieltä tulee se, hei, me julkaistaan tämä peli, joka tuli kyllä 2 vuotta sitten edelliselle sukupolvelle, mutta me julkaistaan tämä uudestaan ja se on pikkasen nätimpi. Tiedättekö muuten, pojat, millä on parhaat yksinoikeuspelit? Wii Ulla. Sä et valehdella, koska Nintendolla on aina parhaat yksinoikeuspelit. Mutta noista 2, kun pitää ruveta valitsemaan, niin kyllä mä niinku ihan pelkästään niinku pelien perusteella menisin Xbox One, jos sen saa ilman Kinectia. Pelkästään pelien perusteella, mutta itse senhän konsoli ei niinkään. Itse konsoli on aika hanurista kyllä vieläkin. Mutta siis siihen tuli kuitenkin toukokuun Xbox One-päivitys, joka on nyt ladattavissa. Siis. Mutta on se paljon parempi käyttää niin kuin nyt, kun silloin launchissa siihen ihan eri planeetalta. PlayStation 4 on paljon parempi käyttää, mutta se ei ollut niin rikki lähtökohtaisesti, että se olisi tarvinnut sitä apua niin paljon. Mutta en tiedä. Xbox One on vielä halpa verrattuna Pleikka 4. Tuntuu, että sitä 299 saa gigantista tällä hetkellä, kun mutta se on ilman Kinectia. Mä haluan Kinectin mukaan. Minkä takia sä haluat Kinectin? Mitä sä haluat tehdä sillä? Xbox, turn on. Yksi, jossa Xbox One on helvettiä, kun sit kuuluu semmoinen hurina, ja sitten kun se yöksi jättää päälle sillä, että se on Kinect-valmiudessa, niin ei saa unta. Okei. No mä en tiedä, mistä sä puhut, koska mä asun 2. Mulle itse asiassa on ollut kyllä siis, no on se ehkä vähän äänekään kuin Pleikka 4, mutta Pleikka 4 lähti taas vittumaan semmoinen niin ininä. Onko se? En mä tiedä, mun ei tarvinnut pistää pattereita päälle mun asunnossa niin 6 vuoteen, koska nuo kaikki konsolit lämmittää niin paljon sitä kämppää. Semmoinen oikea käytettävyysvertailu pitäisi tehdä ihan niin kuin kuluttajatutkimus mielessä. Joo, siis otetaan desibelimittarit, lämpömittarit, se etälämpömittari. Mutta itse asiassa Wii Usakin aika vittumainen käyntiä, niin kun se innostuu välillä. Joo, silloin kun se rupeaa tekemään sitä päivytystä yhtäkkiä. Siinä on semmoinen aikamoinen niin kuin Commodore. Se kuulostaa siitä, että se levy lähtee pyörissä sisällä. Ja sitten kun se ohjaan hyppyä valot päälle yöllä, kun siellä on joku Kirby-mainos hyökkää, että mitä helvettiä. Kuulostaa, se valtaa sun asunnon, se rupeaa ampumaan levyjä sieltä. Skynet. Joo. Hei, pitää puhua PC-stäkin. Pitää puhua PC-stäkin nyt. Siis Witcher 3 käsiteltiin varmaan parhaimmillaan PC:llä, luulisin. Todennäköisesti paras Witcher-kokemus tulee PC:llä. Se on aika komeen näköistä. Pelikokemus. On katsonut grafiikkavertailuita, mutta PC:lle tulee myös loistavia pelejä, mitä emme näe konsoleilla kovinkaan nopeasti. Varmaan Double Finein Broken Age. Onko tuttu? Tim Schaferin peli. Nyt on tullut Act 2, ihan täysin hiljaisuudessa. Siitä on tullut arvioita ja kaikkea, niin kuin mä olen edes kuullut tästä. Niin kuin, mä en voi odottaa, että mä pääsen kunnolla paneutumaan siihen. Se ykkösessä oli aivan loistava. Siis tämmönen episodipohjainen vanhan koulukunnan point and click seikkailu. Ootteko pelannut? Edelleen Steam-kirjastosta löytyy niin kuin monta sataa muutakin peliä, mihin en ole vielä koskenut. Ja sinänsä harmittaa, noin point and clickit on niin tosi rakas genre ollut PC-puolella lapsuudesta asti. En tiedä, miksi en ole vielä kokeillut. Ja Tim Schafer, totta kai, kun vanha LucasArts-jäbä pääsee tuossa kimppuun, niin oikeastaan niin kuin sääli, että en ole kokeillut. Onko siinä sitä samaa huumoria esimerkiksi, mitä ne LucasArtsin pelit oli? On, se on siis tosi, viime aikoina tuli toi Grim Fandango, tuli remasteroituna. Jälleen remaster. Niin, jälleen remasteroituna. Siis siinä on hyvin, kyllä sä niinku huomaat sen. Se on hyvin omanlaisensa peli niinku graafisesti ja muutenkin. Se on semmoinen, niinku, mä sanoisin niinku ensimmäistä, että se on hellyyttävä peli. Se on semmoinen, siitä tulee niinku hyvä mieli. Siinä on vähän semmoinen, niinku, en mä tiedä, siitä tulee niinku oikeasti hyvä mieli, vaan se on semmoinen hyvän olon peli kaikin puolin. Okei, tää siis yllätti kaikki. Löi vaakalaudalta aivan kaikki, mutta sä et kuulosta siltä, että sä olisit vielä valmis ton sun listan kanssa. Mun listan, että mitä pelejä on tullut viime aikoina. PC:llä. PC:llä. Yksinoikeus PC:llä. No, kyllä mä oon itse asiassa aika valmis. Se oli siinä se. Mä oon aika valmis. Nyt tällä hetkellä ei ole muita mun listalla. No Siviin on tulossa uutta lisäriä, Beyond Earthiin, tulvalisäriä. Todellakin, hei, Halo Spartan Strike, älkää ostako. Me mennään pienelle tauolle, tullaan hetken kuluttua uudestaan takaisin. Tervetuloa takaisin, ja nyt jatkamme
äskeisten poikkeuksellisten positiivisten aiheiden ja hauskan iloittelun jälkeen hyvin, hyvin synkissä tunnelmissa. Meille kaikille rakas jättiläinen, ehkä lajinsa vanhin. Eikö Konami ole lajinsa vanhin? Konsolipelinä semmoisina, mitä me tunnemme, niin kyllä. Eikö se ole vanhin? Niin. Eli siis jättiläinen on nuutumassa kasaan. Se on potkittu tervahautaan, se on vajoamassa koko ajan syvemmälle ja syvemmälle. Me ollaan pitkin alkuvuotta. Vanhoja poikia viiksekkäitä. Niin. Konamilla ei mene hyvin. Me ollaan jo käsitelty tässäkin podcastissa vaikka millä mitalla sitä, että Konami ja Kojima lopettivat Hideo-pelien tekemisen. Tosi hauskaa. Ja samalla surullista. Silent Hills, Rest in Peace. Guillermo del Torokin oli kuulemma itkenyt. Hän oli niin surullinen, että hänellä oli tullut kyyneleitä. Hänen rasvainen sydän kärsi. Silent Hills ja Kojiman yhteistyön loputtua. Ja nyt siis, mitä mäkin nyt tässä on viime aikoina lukenut, siis hyvin lyhyen ajan sisällä, on lukenut vanhojakin uutisia siitä, että esimerkiksi Castlevaniaiden tuottaja Koji Igarashi oli jättänyt Konamin ja Kojiman, joka oli nyt töissä siellä viime vuoden puolella jo. Eli siis maaliskuussa. Eli siitä on niinku reilusti yli vuosi aikaa, ja kun hänkin oli lähtenyt. Hänellä on nyt uusi Kickstarteri, mistä puhutaan tuonempana lisää, mutta siis sieltä on lähtenyt hirveästi isoja nimiä pois. Ja nyt Konamilta on tullut iso ilmoitus, että he keskittyy jatkossa mobiilipeleihin. Kyllä, enemmän. eli Konamin uusi toimitusjohtaja, en nyt nimeä muista, hyvin japanilainen sellainen, ilmoitti, että tulevaisuudessa pelaaminen siirtyy mobiiliin. Ja myös Konami seuraa ajan hermoilla ja tulee keskittymään siis tulevaisuudessa mobiilipeleihin ja keskittymään, että miten myös pelisarjat, kuten Metal Gear Solid ja Winning Eleven pystyvät tarjoamaan mobiilipelipuolella, joten yksi yhteen isot AAA-luokan pelit, konsolipelit, Kojima ei tule enää keskittämään niihin resursseja. Konami. Tämä on vaarallista. Konami. Tämä on vaarallista. Tämä on todella vaarallista. Kojima, Konami, liian pitkä suhde yhdessä, ero on tuskainen ja nimi on jäänyt vieläkin puolisolle, mutta ne... Eli Konami käytännössä semmoisena, mitä me ollaan tunnettu kuollut. Mutta Hideo-pelit elää. Hideo-pelit elää edelleen minun sydämessä. Mutta mobiilissa. Samoin myös tähän Del Toro-hommaan vielä palatakseen Silent Hillsistä, niin Del Torohan edelleen niin tämä toivoo projektin kovastikin jatkuva ja luottaa Hideo Kojimaan 100%, vaikka Konamista on paskamaku suuhun jäänytkin. Ja toivottavasti ehkä tulevaisuudessa, kun Kojimakin sitten perustaa oman Hideo-peliyrityksensä, niin tätä kautta saataisiin jotain kauhupelisekoilua sieltä puolelta. Koska Konami on kuitenkin lajinsa vanhin, niin kaikki on varmasti pelanneet jotain Konamin peliä, meistäkin, jotka emme paljon videopelejä pelaa, niin Hideo-pelejä pelaa, niin varmasti jokaisella on jokin muisto Konamista. Ja mikä on teille se kaikista paras niistä? Pasi, sulla on varmaan niinku enemmän muistoja kuin kenelläkään meillä, kun olet tuommoinen retromies. Mistähän sitä aloittaa? Konami on kuitenkin se, että mikä on seurannut sieltä NES-ajoista, eli sieltä kun aloitti pelaamisen. Ihan niitä ensimmäisiä pelejä. Oikeastaan ensimmäisiä pelejä, mitä mulla oli Konamin peli, ja se oli Jack Nicklaus 18 House of Championship Golf. Ei rakkaita muistoja, siirrytään eteenpäin, mutta rakkain muisto varmasti on se Metal Gear Solid ensimmäinen, mikä tuli 98 Pleikka ykköselle ja näytti se, että millaista konsolipelaaminen voi olla, millaista elokuvamainen kokemus pystyy pelissä olla. Se oli tarinavetoisuudella tai jotain, mitä vaikka olin joku 90-vuotias, en täysin ymmärtänyt juonta, mutta silti se sai vedettyä sisäänsä ja se tunnelma ja atmosfääri oli jotain uskomatonta. Okei, Hideo-peli, eli Kojiman pelejä, siinä ei Konami silleen omalla tavallaan niin suuressa roolissa ollut kuin julkaisijana, mutta kuitenkin se on rakkain muista mitä on. Mutta sitten jos retropeleistä puhutaan, niin kaikki varmasti muistaa Contrat, Castlevaniat, mitä näitä kaikki onkaan. Mitäs teillä? Mulle tulee mieleen, niin kuin, ihan jos, mä en tiedä, onko tämä oikeasti mun ensimmäinen muisto Konamin peleistä, mutta siis, eikö siis koko se Konami Code, mikä oli joskus kova sana. Niin kuin ylös vasen oikein. Niin, eli Gradius. Eikö Gradius ole niin kuin, varmaan semmoinen fundamentaalinen Konami-peli? Olis Gradius nyt Konami vai Namcon peli? Oliko se no, siinä, eikö siinä kuitenkin käytettiin sitä Konami Code? Sitten se on kyllä Konami, jos se olihan se Konamin niin. Kyllä. Gradius on 85. Mutta siis ajatellaan, että siis Konami on ollut hengissä vuodesta 69 asti. 69. 69 asti.
Siis ei nyt varmaan tehnyt videopelejä ihan koko ajan, mutta jotain tietokonehäsmänkää. Joo, tekehän Nintendokin pelikortteja alun perin. Mutta eikö Nintendo ole joku 1800-luvulla perustettu? Mutta siis niinku, että Konami on mun käsittääkseni, en nyt tiedä onko se tehnyt niinku ensimmäisen niin kuin kaupallisen videopelin, tai joku tällainen juttu siinä oli, että se oli jollain tituleerattu, että se on vanhin, edelleen voimassa oleva ja hengissä oleva videopelifirma. Meidät voi kiistää ja laittaa hate-mailia, jos näin ei ole, mutta Gradius on varmaan ensimmäinen semmoinen peli, mistä niinku, mäkin voisin ajatella, että se on niinku vanhin Konami-peli, mitä mä oon pelannut. Mutta niinku rakkaimmat muistot, siis mun mielestä niinku, voiko mä sanoa, että Metal Gear Solid 1? Voit. Onko se ok? Voit sanoa, se on täysin siis ok. Sehän on se on huikea peli. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ja tuskin kukaan voi kieltää, etteikö Metal Gear Solid 1 olisi yksi parhaista peleistä, mitä on koskaan pelannut. Itse asiassa mä komppaan Pasi hyvin pitkälle siinä. Meillä oli koulussa ala-asteella semmoinen pieni kaveriporukka, jonka niin me pelattiin pelejä ja me juteltiin niistä. Meillä oli hyvin semmoinen kerhomainen meininki. Ja sitten sit me niinku, mä muistin, se ei ollut minä, joka sen pelin toi siihen porukkaan, vaan se oli, että jollain oli kopioista. Mä muistin, että siinä oli monta levyä. Joo. Eli Final Fantasy oli ollut monta levyä, niin se niinku merkitsee, että nyt on niinku pitkä peli. Nimenomaan. Niin, että nyt on laadukas peli oltava. Niin. Ja sitten siinä on se joku juttu, aina kun sä pääst yhden levyn läpi ja sä vaihdat sitä, niin sä tiedät, missä sä oot menossa siinä pelissä. Ja siis kyllä mä muistan, että ensimmäistä kertaa, kun mä mietin, että niinku nyt mua koskettaa niinku oikeasti joku niinku videopelihahmo, tämmöinen tilanne, niiden välinen niinku interaktio, oli siis niinku tää Sniper Wolfin kuolema siellä. Kyllä. Ja se oli niinku semmoinen, niinku, että wow, että tässä on niinku oikeasti jotain draamaa, nämä laatikkopäiset ukkelit juttelee toisilleen syvällisiä. Ja Jäbä. Ilman, että suu aukeaa ollenkaan. Jäbä. Se oli aika uskomatonta. Spoilereita. Se on totta, mutta spoiler alert siis tulevaisuudesta tässä keskustelussa. Joo. Ja toi oli yksi, ja sitten kans mitä niitä 90-vuotias Pasi hämmästeli, oli tää Merylin ja niin Snakein välinen niin tää suhde siinä pelissä, mikä oli hämmästyttävän upeeta. Ja se kohtaus, kun sulla on niinku mahdollisuus pelastaa Meryl siinä niin tää rämpyttelykohtauksessa, missä niin Oselot kiduttaa sua siinä sähkölaitteessa. Mä en edes tiennyt, että se käytännössä niin ennen olisi voinut tietää mitenkään, että Meryl pelastuu siinä, mutta kun meillä oli sama juttu kuin sulla, tämmöinen friendiporukka, ja siinä just kertoi niin friendi, että sitten Meryl niitä pelastuu lopussa, jos sä selvittää sitä, se kuolee lopussa, jos et. Pakkohan se jumalauta yrittää sormet paskana ja kynnet irti, se pelastaa keinolla millä hyvänsä. Mä tein sille, että mä niinku laitan keskisormen rystysen siihen, sormen rystysen siihen näppäin päälle ja hakkaan sitä tälleen, näin multa meni rikki toi rystynen, siitä tuli verta. Todella huono se taktiikka. Vielä tämänkään paras päivänä taktiikka on se, samalla. että etusormen ja peukalon kynnet noin yhteen ja sitten tuolla välillä hankaa. Tosi huono taktiikka, nimittäin kaikista paras on ottaa perinteinen Colt-sytkäri ja sitten sitä hieroa Kitara Plektralla kokeilin, ja kun mulla oli mukana silloin, kun mä pelasin sitä. Mä pelasin vissiin mummolasta kohtausta, kidutuskohtausta. Pystyykö sitä niinku ikinä pääsee edes läpi? Pystyy. Joo. Mutta siis silleen, niinku, mitä se niinku erosi sitten, jos sä niinku et luovuttanut? Se Oselot lopettaa sen kiduttamisen. Ja sit sä vaan niinku herät siellä sellissä ja pääset karkaamaan. Se jatkuu samalla tavalla, mutta sä et luovuta. Mä en muista pääsemistä ikinä läpi. Mä muistan, että mäkin yritin ihan helvetisti. Ja siis siinähän niinku pelkästään se loppu sinemaatti sitten vaihtuu sillä siinä mikä Otakonin tilalla, niin siinä on vaan Meryl. Jep. Ja sitten saat sitten seuraavaa ja seuraavaa pelikertaa varten saat sitten eri power-uppeista sitä varten. Joo, siellä on bandannaa, millä saa ikuisia ammuksia ja muuttuu näkymättömäksi. Joo, Otakonilta saa sen näkymättömyyspuvun ja sitten Meryliltä sai panos bandana. Joka on kyllä semmoinen, että sut selvästikin palkitaan siitä, että sä oot oikeasti niin vetänyt kirjoittamisella. Sä oot vuodattanut verta. Siinä oli yksi kans juttu, minkä mä tuun ikuisesti muistaa sit pelistä, oli tää radiotaajuusjuttu. Kyllä. No, niin se back of the CD case. Joo. Vittu se oli tyhmä. Se oli tosi tyhmä, mutta siis toi on jotenkin semmoinen, mikä symboloi mulle Kojiman neroutta. Yep. Siis se jätkä tekee tommoista. Ja justiin se, että Psycho Mantista vastaan tapella, niin sun pitää vaihtaa ohjainporttia, niin se ei enää pysty lukemaan sun liikkeitä. Ja siis niinku, noi on niinku älyttömiä juttuja. Ja siis niinku, aivan huikea, se vaivaa nähty siihen, että se lukee sun save-dataa sieltä, että mitä pelejä sä oot, mitä Konamin pelejä sä oot pelannut. Mulla oli parasta se, että mä pelasin sen ekaa kertaa niin kuin en Pleikka ykkösellä, vaan PSP:llä, niin sitten noi kaikki jutut, niin kuin, ne on ihan
Ei niitä voi tietää, ellei mene sitä nettiin, mikä vittu sen joku radiotaajuus oli, ja sitten miten mä vaihan tässä jotain ohjaimen paikkaa. Se oli aikaa ennen latauspelejä. Miten tuo ohjaimen paikka hoidettiin? Siellä mennään asetuksiin ja sitten sieltä silleen niinku riesain. Joo, siis vähän niin kuin Pleikka kolmosellakin, niin reassignataan ohjainta. Sehän menee koko fiilis siinä. Niin. Ei se ole sama, koska sulla oli se konkreettinen touhu sillä, että sä vetäisit sen irti. Mutta niinku, sit sekin, että kuinka sitä 4. seinää rikottiin siinä pelissä jatkuvasti, kun Colonel kertoo sulle, Snake, look at the back of the CD. Tuo on muuten paskin Colonel, mitä kukaan on koskaan tehnyt. Se oli look mun tammi. Look at the back of the CD case. And you'll see medals. Sehän kuulosti ihan siltä Troutmanilta, se jätkä tuosta Rambosta. Eikö se ollut ihan sama? Se oli saman näköinen. Se on sama semmoinen käheä. Se oli joo. Perus niinku jermu, että on joku Green Beret-tyyppi. Eikö se muuten, oliko se se Eversti siinä, niin miten se meni se juonikuvio? Oliko se niinku noita alkuperäisen Snakein jotain, siis Big Bossin jotain niinku miten se menee se kuvio? Mun pitää lukea taas. No siis se oli muistaakseni näitä Foxhoundin Colonel, niin kuin nimikin sanoo, sen tytär oli Meryl, niin. Ja sitten sen niin Naomi Campbell oli muistaakseni se toinen, se blondi hiuksinen. Siis nämä hahmothan pyöräytettiin suoraan Metal Gearista. Joo, Metal Gear 2:sta. Joo, että se oli se koko homman pointti siinä, että se niinku juoni on yhteneväinen. Niin, no, mutta täytyy sanoa, että kyllä tossakin se juoni sitten niinku loppujen lopuksi paisui niin naurettavuuksiin, se niinku itseironia muuttui semmoiseksi niinku itseoikeutukseksi, että me voidaan tehdä ihan mitä vaan, vielä naurettavimpi juttuja ja sitten niinku jengi ostaa tämän ja on fanaattisesti mukana. Ja vielä suuremmin se näkyi sitten Metal Gear Solid 2, jossa sitten oli Fission Mail ja kaikkia näitä juttuja, että se niinku paisutettiin entistä enemmän sitä ja sitten yhtäkkiä Metal Gear Solid 2 olikin vihattuin Metal Gear-pelit ikinä. Jostain kumman syystä. Siis mikä siinä sun mielestä, okei, on se vihatuin, koska se on niinku vaan ihan vitun hajanainen kanssa. Ihan niinku, siis koska siinä ei pelata Snakeillä. Joo, niin, se harmitti ihmisiä varmaan eniten. Raiden oli, siis mulla ei ole ikinä Raidenia vastaan mitään, koska mä tiesin, että Snake on koko ajan siinä vieressä. Jep, ei mullakaan ollut kyllä Metal Gear Solid 2 mitään vastaan, mun mielestä se oli ihan huikea. Siis siinä oli loistavi, siis Vamp on ehkä paras hahmo, niinku pahis hahmo ikinä. Se on loistava, se on niinku semmoinen, että se tihkuu vaan pahuutta se jätkä. Se on kyllä hauska. Sitten se vittu, että paskihan ei kuole edes. Spoilers! Ja siis kyllä mulla meni kylmiä väreitä, kun tuli se Vampin ensimmäinen cutscene siinä. Ja sit niinku oikeesti mä olin ihan fiiliksissä. Siis kyllä mä oon saanut tosi paljon irti siitä, mutta tosi moni mun kaveri on vaan tullut siihen, että Metal Gear Solid 2, niin se on siis jengi vihaa, koska jengi vihaa. Se niin, yksikään niistä peleistä ei ole huono. Ei edes 4, mikä on käytännössä puoliksi elokuva. Sekin on hyvä, mutta siis se loppuflightis, come on, hei. Hakataan siellä sen robotin raadon päällä niin toisiaan. Siis se on ihan niin kuin, Mun mielestä toi MGS2 on edelleen se, että sillä pelataan Snakeillä, koska mä oon monta kertaa aloittanut sen, enkä ikinä ole päässyt sitä alkua vielä läpi. Aivan siinä on parituntinen alku. Sä oot vaan etsinyt niitä, mitä ne oli, niin tyttöjulistekuvia. Mikä se oli? Se menee aina sinne kaappiin sitten katsomaan niitä. Mikä lehti se oli, minkä en muista nimeä. 4 oli Playboy kyllä. 4 oli Playboy, koska se oli niin vanha. Ja sit, oli 3 oli mun mielestä jotain niinku 60-luvun meikin pin-up-juttuja. 4 oli vielä, jokainen boss fightikinhan oli semmoinen vähäpukeinen nainen. Ja jonka voitettuaan, jos meni makaamaan sen päälle, niin pääsi ottaa valokuvia siitä. Japanilaiset on ihani. Hideo-pelit. Kyllä Hideo-pelit on loistavia. Mutta siis jos rämpöttämisestä puhutaan, niin esimerkiksi mulle yksi tosi rakkaat Konamilta, niin Track and Fieldit, muistaako kukaan? Track and Field. Siinä on yksi peli, joka sai mulle vesikellon peukalon syrjään. Joo, Pleikka 1 on mulla se paras kokemus, se versio siitä, mikä oli, taisi olla jopa julkaisupelejä melkein Pleikka 1. Tämä todella surkea grafiikkainen palikkahahmot hyppii korkeutta ja pituutta ja juoksee. Se on varmasti sellainen ikoninen Konami-peli kyllä. Kyllä. Siis mä en edes suorastaan muistanut, että se on Konami-peli. Mä luotan suhun, jos sä sanot. Joo, kyllä Konami-peli on ja okay.
mitä nyt näitä 90-luvulla teki useita lisenssipelejä hyviä, kuten Looney Tunes-pelit oli loistavia Konamilta, aivan fantastisia. Urheilupelit nyt aina ollut Konamilla kanssa. Turtles in Time on Konamin peli. Ai hemmetti, niin onkin. Sitä harva muuten itse asiassa muistaa. Munkin piti ihan varmistaa se täältä. Nyt niinku muistan, mutta kun mä olin unohtanut koko Turtlesit, joo. Joo, se on meidän bondauspeli. Me ollaan pelattu sitä jonkin verran. Se on edelleenkin semmoinen niinku loistavia pelejä. Paska vaan, että se on niin kallis. Jep, onneksi löytyy. Sulla on se. Mitkä niistä Turtlesista siis kaikki? No kaikkihan niistä on niistä hyvistä Turtles-peleistä SNESille kalliita. Niin, no siis yksi Turtles-peli on vaan SNESille. Tai sitten siinä on se Tournament Fighters. Niin SNESille tuli siis Turtles in Time. Kyllä, ja Tournament Fighters, joka myös tuli niitä NESille. Ja NESille tuli sitten se ykkös Turtles, joka oli siis Ultra Games, eli tämän Konamin tytärryhtiön. Niin, Konamilla oli 2 pelitaloa 90-luvun alussa ja 80-luvulla, Ultra Games ja Konami, koska Ultra Gamesin avulla pystyttiin kiertämään sitä. Ei ole muuta. Mutta siis Ultra Gamesilla pystyi kiertämään, nippelitieto pystyi kiertämään sitä, kun Nintendolla pystyi julkaisemaan yksi julkaisija vaan tietyn määrän pelejä vuodessa. Niin ne perusti toisen, että pystyi vaan työntää ulos. Mutta NESillähän siis tuli tämä ykkönen, mikä oli tämä side-scrolleri, ja sitten 2, joka on se arcade game, ja 3 Manhattan Project, joka on aliarvostettu Turtles-peli, ja yksi aliarvostettu mistä viittemopeista ikinä. 2 on ihan loistava. Yksi mun lempparia NES-peleistä kyllä. Joo, kannattaa, jos muistaa 3, se on julkaistu vain Jenkeissä, joten se on vähän miten mä muistan, että ne olisi ollut SNESilläkin? Ei ole. Muistat, Markus rakas väärin. Mulla ei ole, mä en ikinä omistanut noita pelejä, että nämä on jostain mun liskon aivoista tulee nämä muistikuvat. Kilpikonnan aivoista. Onko Julle sulla mitään rakkaita Konamin muistoja? No nyt just tuli mieleen, siis mulla on tosi vaikea sanoa, että mikä peli on Konamin peli, mutta jos Turtlesit on, sitten tulee ilman muuta Turtles 2 mieleen, yksi lemppari NES-peleistä. Metal Gear Solidia pääsin pelaamaan vasta sitten joskus 2010. PSP:llä kyllä. Niin. Itse asiassa ennen MGS1 mä pelasin Peace Walkerin, joka on aivan loistava myös. Kyllä. Ja se sitten niinku tutustutti mut MGS:ään. Ja sitten oli pakko pelata 1. Mä suosittelen sulle Pleikkari 3 se Legacy Collection. Mä itse asiassa omistan joka ikisen MGS:n, paitsi nyt se, mikä tuli se demo. Siis tää niin, mikäs tää nyt oli tää 34 €. Siis ei Phantom Pain, vaan ei vaan se Ground Zero. Niin. Omistan siis kaikki muut, paitsi että mä en ole vetänyt. En ole 2, 3 enkä 4, mutta mä omistan ne kaikki. Kannattaa 3:nkin on aivan loistava. Sitten tulee vanhoilla päivillä sitten. Saikulla. Joo, kyllä. Miten onko teillä kenellekään rakkaat muistoja Contrasta tai Probotectorista? Valitettavasti kyllä ei oikein sellaisia todellisia lapsuuden muistoja. Contra on mulla semmoinen, että meillä oli itsellä Nessi, mutta se oli mun siskon Nessi, eli meidän pelit oli lähinnä, ei huonoja, mutta niitä oli tosi vähän. Mä olin itse siis semmoinen junnu, että mä en paljon peleistä sitten tajunnutkaan, mutta sitten kun mentiin ala-asteelle ja tutustui kavereihin, tai siis sai kavereita, koska ne ei tiennyt, kuinka pimeä tyyppi mä oon, niin sitten yksi erehdyksessä kutsui mut kotiinsa ja sitten hänellä oli Contra. Ja sitä sitten piestiin ihan hiessä. Totta kai niin kuin hän oli hyvä siinä, ja mä en tajunnut yhtään, mitä siinä tapahtui, koska se oli yksi nopeatempoisimpia pelejä, mitä mä olin koskaan pelannut. Niin se oli niin kuin huikea kokemus, ja kyllä mä niin kuin ravasin sitten siellä jatkuvasti pelaamassa sitä Contraa. Kaikillähän nämä kyllä Konami-muistot, kun näistä puhutaan, niin ulottuu sinne vanhoille sukupolville, että niin ruvetaan muistelemaan vaikka vanhoin sukupolven konsoleihin. Ruvetaan muistelemaan sitten taas jostain Pleikka 2 eteenpäin, niin mitä muuta siellä sitten oli enää kuin Metal Gear Solidit. Silent Hill oli mahtava, vielä ne muutama 2-3 loistavia pelejä myös Pleikka 2, mutta sen jälkeen mitä Konamilta on tullut Metal Gear Solidin lisäksi ja muutamien hyvien Pro Evolution sokkeja. Silent Hill 2 on edelleenkin loistavin mindfuck-peli, mitä mä oon ikinä pelannut. Sitä voi spoilaa sitä loppuun. Mä en suostu kertoa siitä mitään. Siis se on aivan älytön. Täytyy vielä, niin kuin, mä puhun omista Konami-muistoista, niin mulla yksi rakkaimpia muistoja on ihan tosi Pasi, mä tuon nyt tähän mukaan. Että se, että kun minä ja Pasi kimpassa pelattiin, kun mä opiskeluaikoina, niin Laajasalo-opiston kellareissa. Kyllä. Pelattiin Silent Hill 1 ja melkein myös 2 läpi. Melkein 2. Me striimattiin 2 netissä, mutta se jäi kesken.
aivan huikeeta se Silent Hillin ykkösen. Ne puzzlet, mitä niissä Silent Hilleissä on jotain hämmästyttävän upeita. Meillä oli siis flappitaulu siellä, mihin me niinku porukalla ratkottiin niitä puzzleja ja vedeltiin viivoja. Joo, siellä oltiin siis, tämähän on Liisa Ihmemaasta puzzle selvästikin, että liittyykö tämä Liisa Ihmemaasta Satu tähän jotenkin, koska siinä oli jotain Mad Hatter-kolikoita. Sitä ei todellakaan liittynyt siis siihen mitenkään. Me mietittiin yleensä näitä puzzleja siis vähän liian autosta. Mutta good times. Todella good times. Ja niin mahtavia nuo kauhupelit aina porukalla, tommoset pulmanratkonnat ja yhdessä pelkääminen, ja niitä Silent Hillit tarjosi kyllä parhaimmillaan. Joo, ja sekin pelisarja mennyt kyllä sen jälkeen niin kuin totaaliseen toilettiin. Niin mitä sille uusimmalle Silent Hillille kävi? Niin joo, uutta odotellessa. Niin. Ei mullakaan kyllä ole hyvää sanottavaa. Siis, mulle edelleenkin jää siis pyramidipää. Ja eikö tämä päähenkilön nimi kakkos ollut Jack? Muistaakseni. Joo, Jack tai John, mutta J. Laakava kuin Jack mun mielestä oli. Siis edelleenkin suosittelen lämpimästi. Siis se on nimenomaan videopelikokemus. Ja semmoinen, mikä niin kuin mulle kuuluisi niin yleissivistykseen, jos tykkää ton tyylisestä. Kyllä, ne oli upeat videopelikokemuksia, sääli, ettei me päästy Silent Hillissä kokemaan Hideo-pelikokemusta. Ei, vielä ei sanota, ei, ehkä Konami myy ne jossain vaiheessa halvalla ne oikeudet. Tähän väliin mä haluaisin tuoda esille yhden asian, mitä mä haluaisin päästä kokeilemaan, ja sitä varten mun pitäisi matkustaa Amerikkaan Utahiin. Mennä naimisiin monen naisen kanssa. Se myös, mutta viihdeyhtiö The Void pyrkii täällä Utahissa toteuttamaan jokaisen 90-luvun kasvatin suurimman unelman. Ja kun sanotaan 90-luvun kasvatin, niin puhutaan tietysti laserhipasta, mutta tämä on, ei ihan sieltä. Oikealla aseella. Only in America. In the home of hope and glory. Nimittäin The Void kehittää parhaillaan teknologiaa, joka yhdistää lapsuuden syntymäpäivän kesteellä tutuus laserhipan virtuaalitodellisuuteen, koska me ollaan puhuttu siis VR:stä nyt tänään aiemmin tässä podcastissa. Valtion rautatiet kyllä. Kyllä. Ja tässä on siis on rakennettu tila, joka siis, vähän niin kuin tämä HoloLens, niin se niin kuin nämä virtuaalilasit lukee sitä tilaa ja se rakentaa sitten sinne oman semmoisen ympäristön. Että pääsee ihan tiloihin. Kyllä, sä oot ihan tiloissa siellä. Ja tämä esittelyvideo, joka tästä julkaistiin, niin se on aivan huikeat katseltavaa. Ja siis jos se on puoletkaan tosta, mitä tämä mainos antaa ymmärtää, niin kokeilemisen arvoinen juttu, mutta ensimmäinen The Void-pelikeskus on määrä saapua Utahiin vuonna 2016. Siinä on niinku, ensimmäinen juttu, että mulla on nyt aikaa kerätä rahaa, jota se tarvitsee, nimittäin yksi pelikerta maksaa 500 €. Se ei ole kyllä mitään. Soitetaan Notchille. Lähdetään käymään. Notchin kanssa. Vaihtorahoja. Ota meidät muun. Kuinka hauskaa olisi päästä muuten tuonne Notchin ja Kim.comin kanssa. Kim.com ei taida hirveästi jaksaa kyllä asettaa. Mä tiedän, se olisi tosi hidasta. No ei kummatkin palvelijat kantaisi sitä kummatkin aika tukevassa kunnossa kyllä. Hienoja miehiä silti. No mutta sitten virtuaalisessa muodossahan se olisi ihan eri asia. Pystyt liitämään kuin lintu. Kim.com pidätettäisiin siellä keskellä aseita. Sä voit olla hoikka siellä. Siis se on ainoa syy, minkä takia mä menisin sinne. Mä vaan katsoisin, kuinka hoikka mä oon virtuaalitodellisuudessa. Voit samalla syödä ja katsoa, kun itse laihdut. Mulla on six-pack! Juot six-pack. Mutta siis The Void, aivan huikea konsepti. Tätä on siis nähty 80-luvulta asti Skifi-elokuvissa. Ja tämmöisen Minority Report-maailman mä haluaisin loikata. Siis joo, siis toi on tulevaisuutta. Kyllä sitä veikkaan, että menee joku. Arcade-hallit tulee takaisin, mutta tässä muodossa. Ei tule. Siis ajattelen, kuinka siistiä, jos vaan pelaa retropelejkin silleen, että sulla on vaan niinku virtuaalilasit päässä. Ja voit itse hypätä mukaan siihen maailmaan. Joo, mä halusin mennä juosta ja syödä sitten, juosta Pac-Man sokkeloissa siellä karkuun aaveet. Super Mario Bros. 1 tyyli hyppiä siellä. Ne on aina tällaiset, että nämä tuntuu niin mahtavalta ajatukselta. Ja sitten ne tuntuu niin mahtavalta ajatukselta, että joku eka aitoi tuli Pleikka 2, mutta no se on totta. Siis, todennäköisesti nauretaan tälle vuoden parin päästä, mutta siis mun mielestä toi kuulostaa helvetin mielenkiintoiselta. Siis joo, kuulostaa, mutta niin kuulosti myös, kuten sanoin, myös aitoi. Ei se kyllä kuulostanut mun mielestä mielenkiintoiselta. Ai jaa, ei sitten munkaan mielestä. Mä, niin jotenkin, mä vaan nyt uppouduin semmoiseen täysin niin kuin nostalgia-fiiliksiin tosta, että kuinka hyvältä toi niin voisi
tai hirveän ylihintaiselta se kuulostaa myös. Mutta se on vissiin, että koko porukka pääsee pelaamaan, mutta silleen, että jos se on 600 lähisukulaistasi. Niin, jos on 5 tyyppiä ja sitten jokaiselta tulee 100, niin siitä se on vähän edelleen nihkeä. Joo. Mutta joo, Voidilla on siis tarkoitus myös laajentua Amerikan ulkopuolelle. Sitten, niin kun oli Liitilläkin ja se jäi siihen Kotkan Liit-areenaan kyllä vaan. Että... Onko se vieläkin sillä? Se ei ole. On itse asiassa, tähän on ihan tarina. Se Liit-yhtiö ei koskaan maksanut niitä laskuja Kotkan kaupungille, joten Kotkan kaupunki sai vaihtokauppana itsellensä tämän Liit-areenan, joka muutetaan siis joksikin muuksi. Okei. Kotka-areena. Koskahan Sunny Car Centerille tapahtuu tällainen. Hämeenlinna saa omistuksensa sen tolpan. Niinpä. Taitaa jo aika lailla olla se omistuksessa. Valot siellä on kyllä päällä joka ilta. Kuka maksaa? Niin. Ja mitä tästä jää käteen? No ainakin se jäi käteen, että me olemme hyvin surullisia Konamin puolesta. Se jäi vähän niin kuin... Se jäi vähän tuohon siirtymään nyt kesken. Niin, mutta siis... niin. Mä nyt vielä tähän loppuun yksi Konamisarja, joka on yllättäen kyllä pitänyt ihan hyvin puolensa. Frogger. Sekin totta kai, mutta Castlevaniat on ollut kyllä todella hyvässä jamassa, mutta se on ollut käsipelikonsolipuolella. Sitten on tullut näitä 3D-Castlevanioita muutamia, joita ei taida kukaan pitää minään. N64 Castlevaniat ainakin muistaa jokainen. Joo, mä olin just mainitsemassa. Nintendo 64, Castlevania. Ihan järkyttäviä tekeleitä, mutta käsikonsoli on tullut DS:lle, PSP:lle, upeita näitä Metroidvania-pelejä, tämmöisiä Symphony of the Night-henkisiä pelejä. What is a man? No toivottavasti tää... A miserable pile of secrets. Igarashin tää Kickstarter-peli, tää tuleva kauhu, tasoloikkapeli, mikä nyt on nähtävästi ihan hyvissä kantimissa, hyvissä käsissä, ja siis toisaalta niin kuin loistavaa, että vaikka nämä vanhat dinosaurukset maatuu ja tuhoutuu pikkuhiljaa, niin sieltä kuitenkin lähtee nämä suuret taiteilijat niin kuin maailmalle, ja nehän tyypit tekee niin kuin elääkseen pelejä. Kyllä, juuri niin kuin Mighty Number 9 on tulossa samaa hommaa. Ja kyllä, Inafune hoitaa homman kotiin. Eli Mega Man hengessä samanlaista tulossa. Ei tarvita Capcomia aina. Ei tarvitse aina. Että voi tulla Mega Man-peli. Se mun mielestä on vaan loistavaa, ja mun mielestä on tavallaan hienoa, että nykyaikana, kun on Kickstarter, on crowdfunding mahdollista, niin jätkät pääsee toteuttaa itsensä ilman, että siellä on jotain corporate stoogeja kyttäämässä jokaisen euron käyttöä, dollarin, jenin käyttöä. Ja tää voikin olla jopa ihan... No surullisia uutisia, mutta kolikolla on aina kääntöpuolensa, eli tässä voi olla myös sitä hienoa uutisia, niin kuin Mighty Number 9 toivottavasti tulee olemaan todellinen menestys siinä mielessä, että mitä se on perinne ja mitä se näyttää suuntaan näille vanhoille parroille, että mitä on mahdollista tehdä niillä omilla ideoilla ja tuotteillaan, vaikka se ei olekaan se alkuperäinen IP, niin silti henki elää. Niin, henki elää ja siis tekijäthän tekee sen peli, että ei tarvitse olla aina se sama nimi ja järjestysnumero perässä. Tämmöiseen toiveikkaaseen nuottiin on hyvä lopettaa tämänkertainen VPTV-podcast, joka käsitteli yllättävän retrohtaviakin aiheita, kun lähdettiin sitä Sonyn ja Applen yhdenmukaisuudesta. Ja Tämä oli kyllä melkoinen retrojakso. Oli, mutta siis täytyy nyt myöntää, että siis viime aikojen peliuutiset on ollut vähän hiljaisempia, että ei toi hirveästi mitään reposteltavaa. No ei oikeastaan, se Telltale kertoo vaan, että jotain on tulossa joskus. Se on hienoa. Muun muassa Walking Deadin 3. tuotantokausi ei näe päivänvaloa vuoden 2015 puolella. Se oli varmistettu. Confirmed, mutta väliin tulee jotain 400 Daysin kaltaista yksittäistä jaksoa. Ja sitten Game of Thronesin uusi jakso on tulossa vissiin piakkoin. Ja Game of Thronesin uusi jakso TV-sarjasta tuli ulos tänään. Sekin vielä. Pitää. Mä oon kuunnellut vain sitä äänikirjaa. Mä en sano, että mä oon lukenut vain sitä äänikirjaa. Se pitää katsoa täysin laillisia reittejä. HBO Nordic, erinomainen palvelu nyt, kun Airplaykin toimii Apple TVn kautta. No niin. Näitä lähdemme harrastamaan. Pojat, onko meillä vielä nopea kierros, mitä tulemme pelaamaan tällä viikolla? Ja mitä olemme pelanneet? Mitä me olemme pelanneet? Aloitetaan. Mulla on se Witcher 3, mun ei tarvitse kertoa. Siis mä oon oikeasti tosi innoissani huomisesta, en Witcherin takia, vaan House of Wolves. Eli sitä sitten huomenna. Mä tuun ehkä pelaa teidän kanssa myös. Itellä sama juttu kuin aikaisemmillakin viikolla, eli Super Mario Galaxy 2. Tällä hetkellä tähtiä on 93 kasassa. Ja no niin, ei ole enää paljon. Ei enää paljon, mutta kun sitten vittu huomasin, että siellä on ne saatanan luikitähdetkin, eli kaikki tuplatähdet. Luikit, hae Luigi. Onko Luikilla yhtä monta tähteä kuin Mariolla vai? Mä en ole varma, mutta mä katsoin yhtä Hidden Staria, mitä mä en löytänyt, niin jouduin turvautumaan YouTubeen ja huomasin, että siellä oli yli 200 tähteä kerättynä, niin
No mut siis, hei. Heitin jos on Ei mulla ole. 120 ensin. 120 ensin. Siitä on lupa ponnistaa. Mites Konsta? Onko sukin Destiny päissä? No todennäköisesti, koska mun veroprosentti on niin korkea, että mulla ei ole varaa ostaa videopelejä. Että todennäköisesti vaan tyydyn edelleen Borderlandsin hakkaamisen kavereiden kanssa, kunhan meillä vaan aikataulut täsmäis, ja sitten Destiny varmaan sitten yksin. Suomen verottaja vie meidän videopelit. Jumalauta. Ruuvia vähän löysemmälle, kiitos. Tuskin olen ainoa, joka kärsi muuten tästä ongelmasta. No se on aihe, jota voidaan käsitellä jossain toisessa podcastissa. Kyllä. Joo, lopetetaan nyt hyvän sään aikana. Mun mielestä toi Konami-juttu oli jo hyvä lopettaa. Mutta kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Jakakaa lähetystä, jos tykkäätte. Meidät löytää iTunesista, SoundCloudista. Jakakaa vaikka ette tykkää. Pistäkää Twitteriin vaan linkkiä, että tää on hirveintä paska-podcastia, mitä mä oon koskaan kuullut. Mutta antakaa palautetta myös. Minkä takia me ollaan hirveitä, koska me halutaan olla parhaita ja me tarvitsemme paljon rakentavaa palautetta. Kiitoksia mun puolesta. Pojat, sanokaa hei hei. Hei hei. Toodaloo. Ensi kertaa.